Aivan. Ei, Huomenna. huomenna on vähän eka. Siellä on lumiranta. Mitä Joo. Suomessa juhlitaan huomenna? Oh, huomenna. Oh, joo, joulua. Joo. Kyllä. Ja huomenna juhlitaan Suomessa joulua. Huomenna, kyllä. Joulupäivä on maanantaina, mutta suomalaiset juhli joulua jo huomenna. Jouluruokaa, herkullista ja muuta. Okei, ja tervetuloa siis Mila ja Sveta, Damaris, Kiitos. Pieri, Hei. Hei, Remi hei. ja Hei, moikka. moi, moi. Moi, moi, toivottavasti kaikille hyvä kuulu. Joo. Ensimmäinen kysymys teille. Juhlitteko joulua? Kyllä, mutta se ei ole sama päivä Suomessa. Okei. Milloin, Eli Damaris? Milloin sä juhlit joulua? 25. päivä. Ahaa. Okei, eli ei huomenna. Sä et juhli huomenna. Okei. Pitää juhlia, mutta koska Okei. mulla on suomalainen ystävä, poika Joo. ystävä, että on Sä pakko, voit mutta juhlia vaikka 2 päivää. on, koska mä olen Kyllä. puhelimessa perheeni kotimaassani Joo. 25. päivä. Okei. No se on oikea joulupäivä, kyllä 25. ja 26. Mikä päivä se on? Suomeksi. Seuraava sitten 26. Kuka tietää? Sveta? Mikä päivä? Mä voin kirjoittaa, jos minä puhun ehkä epäselvästi. 26. päivä. Kun se oli Tapanin päivä tai ei. Päivä. Kyllä, Joo, kyllä. Joo. Tapanin päivä. Joo, koska tämäkin päivä on vapaa päivä yleensä. Joo, esimerkiksi mä en ole töissä tiistaina, eli sunnuntai mulla, sunnuntai, maanantai, tiistai. Joo, 3. Mulla on siis 3 päivää, vapaa päivä. Joo, kyllä. Okei. Remia, juhlitko joulua? Joo. Joo, kyllä. Miten sä juhlit joulua? Miten? Mitä teet jouluna? Mä yleensä mä juhlin joulu perheen ja ystävien kanssa Kyllä. koulussa ja työpaikassa on pikkujuhlat. Joo. Se oli eilen. Okei. Me tanssimme ja Kyllä. laulamme paljon. Kyllä. Ja Joo. soin paljon kakkuja. Joo, me tanssittiin ja laulettiin, kyllä. Sitten, Joo. joo. Kyllä. Joo. Entä Joo. kotona? Entä huomenna kotona? Kotona meillä mä juhlin laitan erilaisia ruokaa, erilaisia Erilaista ruokaa ja ruokaa. Joo. erilaisia ruokaa. Esimerkiksi, teetkö sä kinkkua uunissa? Kinkku? Joulukinkku? Kakku. Okei. Entä kinkku? Liha? Joo, Joulukinkku? Joo. Intiassa on eri. Oletko Intiassa? Olet. Sä oot Joo, Intiassa. nyt mä olen Pohjois-Intiassa. Kyllä. Joo. Sä et ole Suomessa, et ole täällä. Okei. Kyllä. En ole vielä. Joo, mutta milloin sä tulet Toivon, tänne? että on ensi vuosi. Ensi vuonna. Joo. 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 Tulet tänne Suomeen. Kyllä.
mitä täällä jouluna syödään? Kuka tietää? Mitä Ginkgo. täällä? Joo, ginkgo. Kyllä. Porkkanakakku. Joo. Laatikoita. Joo, laatikko. Joo, Porkkana laatikkoja. Lanttu. Perunalaatikkoja, lanttulaatikko. Tykkäätkö sä millä laatikoista? Joo, joo. Viime yynä. Last night, joo. Kyllä. Alkamme soin jolloin Okei. melko. Joo, joo, joo. Kyllä. Aloimme. Joo. Aloimme. Ja Joo, koska joo. paljon me emme soin kaikki. Kyllä. No, mä en osaa, rehellisesti sanoen, minä en osaa laatikkoja itse tehdä, eli Mä en ostan osta kaupasta. myös Joo, ei. ostaa kaivassa. Joo, en myöskään negatiivinen. Myöskään. Joo, Okei. Okay. en En myöskään, myöskään. kyllä. Ostatko kaupasta laatikkoja? Joo, mun mieheni osteet. Okei. Joo. Kyllä. Mutta huomenna se on perheeni kaikissa yhdessä Julia Kyllä. juluato, koska kun Filippiinillä se on joulun juli on 24. Ja täällä Suomessa sama juttu. Joo. Joo, Joo. joo. Huomenna kyllä. Mutta mun perheeni kaikki, he ovat tässä Suomessa. Joo. Kyllä. No minä kirjoitan, että täällä Suomessa siis jouluna syödään erilaisia. Mitä? Erilaisia. Milla? Latikoja, Paris? Sveta? Joo. Joo. laatikoja. Kyllä. Joo. Erilaisia laatikkoja. Joo. Esimerkiksi. Perunalaatikkoja. Laatikoja. Kyllä, esimerkiksi perunalaatikkoon. Minä muista, olenko edes maistanut. Joo, porkkana kyllä. Joo. Joo, porkkana laatikko. Perunalaatikkoja, porkkana laatikkoja. Joo, lanttu. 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 Joo. Tästä mä tykkään. Joo, lanttu. Ei maistanut. Mä tykkään. Joo, laatikkoja. Maksa voi olla maksalaatikko. Kyllä, mutta mä ehkä en tykkää, en tiedä. Joo, no kinkkoa totta kai. Kinkkoa, joulukinkkoa. Meillä ei ole vielä valmista. Tänään me laitetaan uunin. Joo, se kinkku. Ja noin 8 tai 10 tuntia pitäisi olla uunissa se. Pitkän aikaan se kestää. Joo. Kinkku. Mitä muuta? Mätiä. Ymmärrättekö? Mäti. Tamaris, sorry. Erilaisia kaloja. Kyllä. Esimerkiksi suosittu graavilohi. Graavilohta. Joo. Tykkäätkö? Tykkäätkö? Joo, Tykkään. joo. Entä Mäti? Kirjo esimerkiksi, kato, kirjo lohen Mätiä syödään. Ymmärrättekö? Niin kuin kalan lapsia, mutta ei vielä lapsia. Joo. Kyllä. Ymmärrätkö, Remiä? Mäti. En. Ei, okei. Okay. Kirjolohen Mätiä. Mä kirjoitan ensin ja sitten näytän graavilohta vaikka. Noin. Ja nyt mä voin näyttää ihan pieni hetki. Mä tykkään itse syödä sitä kyllä.
Ostin, mutta se on aika kallista, kyllä. 500 grammaa maksoi 20-25. Aika kallista minusta, mutta joo. Kirjo, lohen, mätti. Tässä. Tämä, Rimiä? Tämä? Joo. Kyllä, kyllä. Joo, ei ole halpaa, ei. Mutta kerran vuodessa, yksi kerta, kerran vuodessa kyllä voi ostaa, vaikka se on kallista. Tykkäättekö tästä vai ei, Sveta? Minä tykkään Tykkään, tästä. joo. Ostatko jouluksi? Joo, tietysti. Kyllä, okei. Joo, vaikka on kallista, kyllä. 500 grammaa Joo. maksaa 25. Eli 50 € maksaa 1 kilo. Joo, kyllä. Mutta kerran vuodessa voimme syödä herkullisesti. Joo. Kyllä, kyllä. Joo, se on hyvä. Mulla olisi tämmöinen resepti. Se ei ole minun. Suomessa tehdään niin, että smetana, ymmärrättekö smetana? Ei? Joo? Minä ymmärrän. Eli joo, sveta ymmärtää, eli tätä mä tiedän, ja sitten smetana, myydään kaupassa. Tämä, tässä lukee smetana. Joo, kyllä, Suomessa myydään, mä eilen ostin 2 tämmöistä ja sitten sipulia. Ja sipulia. Sveta, mä suosittelen teille. Ja sipulia. Sipulia sitä punaista. Joo, minä... Joo, okei. Okay. Sä tykkäät. Okei, okay, sä tiedät tämän reseptin. Joo, kyllä. Sipulia, vähän pippuria, musta pippuria sinne, smetana, mätiä ja sitten leivän päälle. Se on tosi hyvä. Joo, et niin me koristellaan teidän kanssa 6. joo, mennään nyt. Katsotaan sitä 6 pieni hetki. Joo, eli ruoka on hyvä, mutta onko sulla kotona joulukuusi? Sveta, Remi, on, joo. Voi olla muovikuusi, voi olla aito kuusi. Minkälainen kuusi sulla on kotona? Mulla ei ole kuusi kosta. Hyvä. Mulla Joo. ei ole kuusta. Hyvä. Miksi, Mila? Joo, se on hyvä kysymys, koska se on paljon toita, laitaan ja kun joulun loppu, mun pitää laitan kaikki pois ja to keep Joo. them away. Eli se on hankala. Se on hankala. Joo, se on hankala. Joo, joka jouluna minä en laitan koristia. Okei. Okay. Okei, okay, eli ilman. Ilman. Joo. Sä pärjäät ilman joulukuusta. Joo, joo. Koska minusta on jouluna, kun se tarkoittaa rakkaa, rakkaus. Minusta on antaa, mä voin antaa rakkaus joka päivä. Rakkautta, rakkautta. Joka päivä. Kyllä, joo. Kyllä. Kenelle sä haluaisit antaa sitä rakkautta? Lahjaksi. Kaikille, perheelle, Kyllä. Ja miehille ja ihmisille. Kaikki, joo. Kaikille, okei. Okay. Se joo. on hyvä. Se on loistava. Se ei ole hyvä, se on loistava idea. Joo. Joo. Se ei ole stressiä. Kyllä. Kyllä. Ei tarvitse ostaa lahjoja. Ei tarvitse joo. ostaa joulukuusta. Vain joo. Näyttää. Niin kuin näyttä sitä rakkautta, joo, että joo. miten paljon sä rakastat
toiseen ihmiseen. Kyllä. Koska voimme antaa laajalla esimerkiksi, joka, kun sinä haluaa, Kyllä. Mitä päiväsi on, mitä kukausisi Ilman on. syytä. Ilman Joo, ilman syytä. Ei syytä. tarvitse Joo. syytä. Kyllä, kyllä. Joo. Joo. Olet oikeassa, kyllä. Okei. Okay. Joo, munkin mielestä ei tarvitse mitään syytä. Jos sä haluat antaa jotakin lahjaksi toiselle ihmiselle, miksi pitäisi olla syy? Jos ilman syytä, se on niin kiva. Kyllä. Okei, okay, eli joulukuusi sulle on hankala. Kyllä. Ei, Sä... mä en voi hankala, mutta se on, mä olen vapa ajatuksia. Ja, tarvetta siis. Ymmärränkö joo. oikein? Ei ole tarvetta. Joo. Joo, koska kun mä haluan joo. Kauda mun tapan kaveri tai perheelle, mä voin, kun mä olin vapaa-aika, sanooko mulle. Joo, joo, kyllä, kyllä. Eli ehkä sitten sulla ei ole aikaa tähän joulukuuseen. Onko oikein? Ei ole aikaa joulukuusen koristeluun ja vai millä? Mulla on aikaa, mutta it's like semmoinen kuin mun nature ja Luonne. ja Luonne. luonne, joo. Ja Okei. joo, mä tiedän, että jouluna, mutta minulla ei ole stressiä. Ei, se ei kuulu, ei kuulu sulle. Siis Joo. ehkä sä et ole hirveä, niin kuin, sä et ole kiinnostunut ehkä tästä. Joo, Ja, joo, joo. mä antoi laajoja, mutta Kyllä. kun mä haluan antaa laajaa, mä antaa. Joo. Okei. Ja ei tarkoita jouluna tai Joo, joo. syntymäpäivää. Joo. Milloin vain? Milloin Joo. tahansa? Joo, milloin Joo. tahansa, kyllä, milloin vain. Kyllä. Joo, ymmärrän, okei. Mulla ei ole joulukuusta. Joo, ei ole. Remeä, onko sulla siellä joulukuusi? Joo. On. Onko aito? Onko se aito vai muovikuusi? Aito vai muovi? Plastic. Muovikuusi. Se on muovikussi. Onko valkoinen vai ihan vihreä, perinteinen? Viheriä. Vihreä. Ihan Joo. viheriä. Ihan vihreä. Kyllä, kyllä. Mulla. Onko se hyvä? Kumpi on parempi? Muovikuusi vai aito kuusi? Remiä. Sun mielestä? Mun mielestä Kyllä. muovikuusi on parempi, koska voimme we can use voimme Käyttää. Hyvä. Käyttää. kautta se ensi vuosi myös. Joo. Yleensä se on kallista, niin että voimme kautta niitä on ensi vuosi myös. Tai sitten pitkä, niin kuin sitä voi käyttää pitkään aikaan. Tai voit sanoa, niin kuin joka vuosi voi Joo, käyttää sama. joka vuosi. Joo, joka Joo, vuosi. sama joka vuosi. Joo, joo, joka vuosi. Koska voimme käyttää sitä samaa joka vuosi. Joo, ei tarvitse ostaa uutta. Ostaa toi. Joo. Uutta. Uutta ei tarvitse ostaa. Joo.
ei tarvitse ostaa joka ikinä kerta uutta. Ei tarvitse. Kyllä. Okei. Se on hyvä. Sitten se ehkä ei tarvi hoitoa. Hoito. Joo. Joo. Ei tarvi antaa mitä vettä. Ei tarvitse lisähoitoa, koska se on sen muvio. Joo. Joo. Se ei tarvi vettä. Vesi. Vettä. Joo, ei tarvi, mutta aito kuusi tarvi sitä vettä. Kyllä. Vettä. Mikä on niin kuin ikävä asia, jos esimerkiksi sulla on aito kuusi, sä ostit sen, mikä tämmöinen ikävä, ei ole tosi hyvä asia. Mitä sitten tapahtuu? Joulu loppuu. Ja mitä tapahtuu tämän kuusen, aidon kuusen kanssa? Joo. Kuka? Leaves will fall, but I don't know in Finnish. tai ihan kuolla esimerkiksi. Yeah. Hyvä verbi, kuolla. Yeah. Joo, mitä tapahtuu? Se aito kuusi. Mitä? Mene roskaan. No kyllä, se kuolee. Se kuolee. Joo, se menee kyllä kaatopaikalle, tai koska ihan... No roskin se menee. Olet oikeassa, Sveta, kyllä. Se metsäkuusi. Se on kaunis. Entä tuoksu kotona? Tuoksu hyvältä. Kyllä, joo. Se tuoksu kyllä tosi hyvältä. Joo. Metsäkuusi tai se aito kuusi. Voimme sanoa, tai eli, voimme käyttää tätä myös. Metsäkuusi eli aitokuusi, joo, kuolee. Mutta kun joku on vähän kustaa, lehti ovat lattialla. On lattialla, joo, niitä neulasia. Joo, neulasia. Havu, millä? Havu. Mitä? Havu. Okay. Joo, tai tämä yksi lehti. Neulanen. Neulanen. Joo. Okei, okay, mä kirjoitan. Joo. Lattialla. Lattialla voi olla paljon kuusen neulasia. Neulanen. Okay. Joo, tämä. Kyllä. Okei. Okay. Joo, ja se ehkä ei ole hyvä. Täytyy imuroida. Kyllä on. Imuroida joka päivä. Mulla on tänä vuonna nyt. Tässä on kuva. Minun olohuone tässä, jos näette. Joo. Mun olohuone, olkkari, puhekielessä olkkari, mun olkkarissa, joo, olkkari, kyllä, olkkari, olohuone. Ja tässä on se mun aito joulukuusi, mä ostin sen Tokmanni kauppa Suomessa, Tokmanni, joo, tämä kuusi. Joo, se maksoi 30, mutta en tiedä, onko se hyvä, koska no, on lattialla ihan koko ajan niitä neulaseja ja mun täytyy imuroida koko ajan. Ja valitettavasti sitten se kuolee ja kaatopaikalle pitää viedä se, että en tiedä, onko tuoksu kyllä. Tuoksu on tosi hyvä. Olkarissa, mutta en tiedä, onko se edes hyvä. Joo, kyllä. Sun pitää laitan, onko opettaja, onko jokun hakeen, kun joulun on valmis, tai sinä laitan roski? Kaatopaikka, iso. Ah, okay. Joo,
Joo, tuo pitää Okei. viedä. Joo, ensin auton, mä laitan sen auton ja vien sillä autolla kaatopaikalle. Joo, kyllä. Okei. Millainen se on tämä kuusi? Joulukuusi. Millainen? Remi. Kaunis. Kaunis, Kaunis. joo, Joo, kaunis. kiitos. Hyvä. Vielä. Viheriä, joo, Se on viheriä. koristellut. On vihreä, kyllä. On koristeltu. Joo. Joo, Joo. hyvin. Hyvä. On Ymmärrättekö? Ah, okei. joulun Kyllä. lampo. Joo. Light, yeah. Koris, lampu koristi. Ah, okei, okay, joulu, Oh, mikä? joo, valot, lamps, joo, Valot, kyllä, joo, joulukuusen valot, kyllä, kynttilät, jos, joo, joo, kynttilät, se on joo. kynttilä, kyllä, joulukuusen kynttilöitä, joo, mutta pieni hetki, nyt mä näytän teille vielä pari kuvaa, millainen kuusi on? Joo. Oho, okei. Okay. Harva. Ymmärrättekö tämän sanan? Harva. Ei? Ei, haravoin tai ei. Ei. Kato. No joo, harvoin. Okei, kato. Harvoin. Haravoin, joo. Joo. Oho, joo. Joo. Ymmärrättekö nyt? Harva kuusi. Joo. Niin. Esimerkiksi. Onko se luonnoinen? Harva, kato, harva se on tämä, tämmönen, tämmönen, joo. Ja sitten nyt toinen kuva, ihan pieni hetki. Voi hitsin hitsi, hetkonen, puuhea, kuusi, joulukuusi. No ehkä onnistu noin, katsotaan. Joo, nyt kato, tuuhea. Joo. Ohja, Joo. joo. Onko mitään eroa? Se on eri ero. Joo, Eri. on, kyllä. Tämä on tuuhea. Joo, kuusi. Tuuhea. Full, okei, joo, full, Joo. Onko se kauniimpi kuin tuo joo, toinen kyllä on, harva? joo, se on aika alas, Joo. Onko se joo. uusi sana sinulle? Tuuhea. Tuhja. Onko Ei, uusi sana? Ei. joo. Uusi. Joo, joo. Sveta sanoi uusi. Remi, Onko, sä... Joo, Milla? joo. Onko tuhja on semmoinen kuin englanniksi full? Tai ei. Full of leaves. It is possible. Jää, Joo. tuhja, jää. Ihan pieni hetki. Englanniksi valitettavasti mä en osaa sanoa, mutta katsotaan yhdessä. Okei, Tuuhea. tuja on empty, something Englanniksi. like. Empty. Empty, jo empty. Ja tauna on full, joo. Ah, okei. Ai, joo. Okay. Busi. Bushi, joo, bushi. Kyllä, kyllä. Bushi. Joo, okei. Okay. Eli tuuhea kuusi voi olla esimerkiksi leveä. Ymmärrättekö leveä? Ja Joo. sitten kapea. Joo, Joo. kapea. Ja voi olla harva. Harva. No Okei. harva, en tiedä, ehkä ei ole tosi kaunis, vai? Onko harva kuusi? Hyvä. Ei ole. Harva. Joo. Onko se ruma? Onko se ruma? Joo. Kyllä, vaikea koristella. On, kyllä. On vaikea koristella, on hankala koristella. Joo. Ja ehkä se ei näytä, valitettavasti se ei näytä tosi kaunilta. Joo. Ehkä kato. Joo. On kyllä. Lapsi, tässä kuvassa lapsi yrittää koristaa. Mikä tämä lapsen kädessä? Se on niin kuin tuo tähti. Kyllä. Joo, voimme sanoa, että joo, mihin sä laitat tämän
tähden. Mihin? Mihin laitat? Kato, tässä on kuusi, harva, harva Luuhun. kuusi ja tämä. Mikä se on? Setä. Milloin? Ei, Anni, en tiedä. Eri? Alla. Anni. Latva. Latva. Se on latva. Kyllä. Entä tämä? Mikä tämä on? Ja tämä. Ja tämä. Ja tämä. Mikä se on? Tämä ja tämä. Monta. Oskar. Oksa. Kyllä. Kyllä. Se on oksa. Oksa. Joo. Ja tässä latva. Eli okay. Sinä laitat sen tähden mihin? Mihin? Latva. Mihin? Kauppa, kauppaan. Mihin? Latva. Latvaan. Latvaan. Kyllä, kyllä, kyllä. Joo. Missä oli minun sitten? Ehkä kuvassa ei näy. Joo, mulla on, mutta ei ole tässä kuvassa siis. Ei näy se latva. Latva. Kuusen latva ei näy. Ei näy tässä kuvassa. Joo, valitettavasti. No, okay. Joo, joo, ei näy kyllä. Okei, mutta mitä sä näet? Millä mä koristelin tämän joulukuusen koristella, että se olisi kaunis? Joo, se on Millä? kaunis. Joo, millä? Kaunis. Okei, joo, kato. Kaunis. Esimerkiksi menen autolla töihin. Okei. Millä autolla? Joo, koristella millä? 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 Sille. Okei, kato. Pieni hetki. Esimerkiksi tämä. Näkyykö tämä? Joulupulli. Kyllä. Joo, tai joulupallo. Koristepallo. Joulupallo. Koristepallo. Pallo. Joo, koristepallo. Kaikki. Koristepallo. Joo, nämä kaikki ovat koristeita. Joulukoristeita. Joulukoristeita. Joo, joo, joo. Joulukoristeita, kyllä. Tämä on se koristepallo. Ei ole iso, aika pieni kyllä, ja sä näet paljon. Joo. Minä ripustan. Ymmärrättekö? Ripustan. Joo, joo. eli minulla on se joulukoriste, joo, koristepallo, joulupallo, ja minä ripustan sen kuusen oksaan. Ymmärrättekö, Sveta? Ymmärrän. Joo, joo, Sveta ymmärtää. Remiä, Tamaris, Mila? Joo, joo. Joo, ymmärrän. Tieri vai Teri? Tieri. Tieri, moi. Okei, okay. Joo. Ymmärrätkö, mitä mä puhun täällä? Ymmärrän. Okei. Okay. Se on vaikea. En on puhu, vaikea. Okay. En puhu hyvin suomea. Okei. Okay. Anteeksi, onko sulla joulukuusi kotona? Joo, joo, joo. On, Minkä on? Joo. Onko se muovikuusi vai metsäkuusi? Se on Muovi. muovikuusi. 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 Kyllä, kyllä. Joo. Onko valkoinen vai vihreä? Valkoinen, valkoinen. Valkoinen, okei. Okay. Valkoinen. Onko se koristeltu? Joulupallot, koristepallot ja kaikki. Onko koristeita, joulukoristeita? Ei? Mun vaimo tykkää koristella. Okei, okay. Eli on koristeltu, joo, ja sun vaimo koristeli jo sen. Koristeli. Okei, okay. Joo, koristella, kyllä. No joo, mennään vaikka nyt tänne. Hetkonen. Vähän siivoan täällä. No niin, joo. Joo, koristella.
Koristella. Joo, ei nyt. Eli on valmis. Ready. Mun vaimo. Mitä sun vaimo teki? Mitä sun vaimo teki? Mun vaimo koristella. Joo. Mitä sun vaimo teki? Teki. Koristeli. Kyllä. Joo, past tense. Imperfekti suomeksi. Joo, koristeli. Joo, ei nyt. Before, ennen. Okei? Okei. Joo. Joulukuusen. Kyllä. Joo. Vaimo koristeli joulukuusen. Okei? Okay. Onko teillä tämmöisiä? Do you have like this, Teri? Jaa. Kato. Joo, kaunis. Joo. Joo. Kaunis. On kaunis, on kyllä. Kaunis. Mikä? Punainen. Mikä se on? Se on punainen. Mikä se on? Punainen. What punainen is set, this? Mikä se on? Pallo. Pallo? Kyllä, pallo. Kyllä. Joo, joo. Sä voit sanoa, koska minä tiedän, mistä me puhumme. Joo, ja sinä tiedät, mistä me puhumme. I know about what we are speaking, and you know about what we are speaking. So you can say like a ball. Pallo. Kyllä. Pallo. Kyllä. Joo, se on koristepallo, joulupallo. Joo. Millä sun vaimo koristeli joulukuusen? Kato, pallo. Pallo. Ja kysymys. Pallolla. Hyvä. Pallolla. Kyllä. Joo, mutta ei yksi. Ei yksi pallo. Joo. Palloijalla. Okay. Palloi. Apua. Kuka auttaa? Pallo. Palloilla. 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 Kyllä. Joo. Jos pallolla yksi. Joo. Vain yksi. Voi voi. Harva kuusi ja yksi pallo. Okei. Okay. Ymmärrättekö? Joo, yksi pallo, ei. Onko sinun kuusi tuuhea? Teri, onko se tuuhea? Tuuhea, joo, bussi? Joo. Okei. Ja joulupalloja tai koristepalloja on paljon, onko? Paljon. Joo. Paljon paloa. Paljon, kyllä, joo. Okei. Eli hän, sun vaimo, joo, hän koristeli joulukuusen, tai kuusen, voit sanoa kuusen, millä, Teri? Palloilla. Joo, palloilla. No minä nyt kirjoitan koriste. Tai joulupalloilla. Se on helpompi sana. Joulu. Joulupalloilla. Joulupalloilla. Joo. Joulupalloilla. Millä? Kyllä. Ei ole vaikea, vai onko tämä vaikea? Is it difficult, Teri? Joo. Okei. Joo. Onko sun kuusen latvassa tämä joulutähti? Onko? Ei. Okei, okay. Ei ole. Ei ole. Sitten, missä oli minun pieni hetki? Joo, tässä. Tämä siis, anteeksi, tämä siis, mikä se on? Tämä. Milla, apua, Remiä, Tamaris. Candle. Joo, candle, mutta minä en puhu englanniksi. Kynttilä. Kyllä. Joo, sä voit sanoa vaikka joulukuusen kynttilä. Esimerkiksi. Joo. Joulukuusen. Kyllä.
Joulukuusen kynttilä, mutta ei yksi. Ei yksi. Kynttilöitä. Kynttilöitä, kyllä. Joo, joulukuusen kynttilöitä, eli valot joulu. No se niin kuin, ei joulu, koristevalot. Okei? Okay? Millä mä koristelin kuusen? Mä kirjoitan esimerkiksi koristevalot. Millä? Koristevalloista. Ei yksi, kato, palloilla. Valoista, yksi. Valoilla. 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 Valoilla, kyllä. Valoilla. Koristevaloilla, joo. Joo. Koristevaloilla, joo. Kynttilöillä. Kynttilät, kynttilöillä, joo. Että olisi kaunis. Ihan pieni hetki. Katsotaan. Joo, nyt se liikkuu. Tämä kuva liikkuu. Oliko muuta? Tässä oli tämä. Tämä hopea. Tämmöinen. Ja sitten vielä tässä olisi. Ja tässä olisi. Kuka tietää? Minä en tiedä. Joo, mä en tiedä. Meillä ei. Joo. No, vaikka, joo. Tuota, esimerkiksi, jos katsot vaikka kaupasta, verkkokaupasta tai menet kauppaan, siinä lukee hintalappu. Okay. Joo. Ja hintalapussa lukee punos, tämmöinen punos, mutta mä en käytä tätä sanaa. Se on ehkä vain jossain kaupassa. Tuota, mä puhun koriste, nauha esimerkiksi. Okay. Joo, koriste, nauha, joulukuusen nauha. Onko helppo sana tämä? Joo. Joo, ihan helppo kyllä. Ja helpompi sana kuin tuo punos. Punos. Joulukuusen punos. No, ehkä ei. Joo. Mm. Okei. Okay. Joo. Onko teillä tämmöisiä kotona? Onko? Siis kuusessa. Onko? Ei? Joo. Kyllä. Joo. Teri sanoi, että Damari sanoi, että joo, kyllä. Okei. Okay. Kyllä. Mitä? Onko nauha englanniksi opittaja on ribbon, Christmas ribbon, ribbon? Kyllä, joo, muistaakseni joo. Kyllä, eli tuommoinen nauha, kyllä, niin. Joo. Mä näin kyllä, kato, mä voin teille näyttää, mä tänään vähän tutkin tätä asiaa aamulla, eli tuota joulukuusen se... Punos vaikka. Punos, mutta mä en tykkää tästä sanasta itse asiassa. Kuusen punos. Kuusen punos. Hetkinen, kato. Tämä. Joo. Eli kun sä katsot, vaikka sä menet kauppaan tai katsot verkkokaupasta, joo, tässä lukee kuusen punos. Mutta mä, tuota, meillä esimerkiksi kotona ei käytetä tätä. Joo, mutta ehkä hyvä tietää, että se on tämmöinen kuusen punos. Ja sitten mä sanon, että se on tämmöinen koristenauha. Joo, esimerkiksi, kato tässä, koristenauha, joulukuusen tai sitten vaikka joulukuusen. Nauha vaikka voi olla. Okei? Joo. Okei. Joo. Millä mä koristelen? Tai millä mä koristelin, koska se loppui. Se oli pari, ei kun viikko sitten se oli. Joo. Millä mä koristelin? Millä mä koristelin mun
Joulu. Nauhat. Joulunauhoilla. Nauho, joo, koska ei yksi. Kyllä. Joulukuusella. Nauhoilla. Nauhoilla. Joo. Nauhoilla. Kyllä. Koska mulla on kolme. Joo, ei yksi. Joo. Mutta ehkä mä en tykkää itse asiassa. Ehkä mä en tykkää näistä. Joo. En tiedä. Kyllä. Okei. Okay. Joo. Kyllä. Mutta sä voit puhua esimerkiksi, voit sanoa, että joulukoriste, jos yksi. Jos yksi. Joulukoristeita. No. Ja Remi, sano. Mitä? Joo. Ymmärrätkö kai? Nauhalla. Joo, jos yksi. Joo, sitten sä voit sanoa vaikka joulukuusen nauhalla. Joo, jos yksi. Nauhalla. Jos paljon, sitten joulukuusen nauhoilla. Kyllä. Joo, kyllä. Aivan oikein. Sitten joulukuusen palloilla. Palloilla, joo, koska ei yksi. Yleensä sori, niitä on monta, joo, tai paljon. Kyllä, palloilla, joo. Kyllä. Sitten joulukuusen tähtiellä. Kyllä, se on niin kuin, se on, voi sanoa joulukuusen tähti tai sitten vaikka se ehkä kuusen tähti. No joo, kyllä, tähdellä, mutta joo, se on latva tähti. Latva, se paikka. Oh. Joo, latva, kyllä. Katsotaan, kato. Latva. Tähtiessä. Joo, kato. Sä voit vaikka sanoa, niin, että latva tähdellä, koska se on yleensä vain yksi latva. Yksi latva, yksi tähti. Joo, kyllä. Ei paljon, ei paljon. Okei? Okay? Eli sinä sanot latva. Millä? Latva. Tähti. Joo. T, D, I, E. Joo. Tähdellä. D, I, E. Tähdellä. Hyvä. Tähdellä. Kyllä. Joo. Latva tähdellä. Joo. Koristele. Tai sitten sä sanot, että mä laitan latva tähden tai tähden, ihan tähden sinne tuota latvaan mihin. Joo. Okei. Kyllä, kyllä. Minusta se ei ole tosi vaikea, mutta pitää vain harjoitella ainakin kerran vuodessa ennen joulua. Joo. Ennen joulua voidaan harjoitella näitä asioita, koska sä et käytä niin kuin joka päivä sä et käytä näitä sanoja, mutta ennen joulua vaikka. Ehkä sitten on hyvä tietää, että mitä sä haluaisit ostaa kaupasta. Joo. Millä sä koristelet, jos vaikka puhut sun suomalaisen naapurin kanssa, vaikka te keskustelette joulukuusesta. Joo. Onko sulla joulukuus? No on mulla, joo. Mutta mulla on muovikuusi. En mä meinaa ostaa joka vuosi niitä kuusia. Joo, monikossa kuusia. Joo, kaupassa myydään aitoja joulukuusia. Tai kuusia. Joo, paljon kuusia. Joo, okei. Minä koristelen yksi vain kuusen. Kuusen. Joo, koska yksi. Joo, koko kuusi ja sitten koko kuusi on kaunis. Joo,
koristelen kuusen. Mulla ei ole. Mitä? Kuusta. Kuusta. Joo. Joo. Mutta jos paljon, sitten ei ole kuusia. Jos paljon. Jos yksi kuusta ei ole. Joo. Mutta jos paljon, joulukuusia. Kyllä. Kyllä. Mihin? Mihin mä laitan tai ripustan joulukoristeet? Mihin? Joulukuuseen. Kyllä. Kyllä. Tai laitan, ripustan jo kuuseen. Joo. Hyvä. Okei. Okei. Ja mä luulen, ehkä me lopetetaan, kun teidän opettaja kovasti haluaa nukkua, kun mä heräsin 4:00. Anteeksi. Mutta joo, mä oon tämmönen suorapuhuinen, niin kuin rehellinen ihminen, että mä en vain jaksa, että mä nukuin 4 tai 5 tuntia tämän lapsen takia. Joo, mutta me nähdään ennen tuota uutta vuotta, tervetuloa lauantaina. Se on 30. Kyllä, 30. päivä. 30. Joo. Tervetuloa. En ole varma vielä, mistä me puhutaan, mutta kyllä te voitte katsoa sieltä Gimaran, mistä se, YouTubesta vaikka, joo, mikä sitten, mistä me puhutaan, mikä on aihe, joo. Mukava joulua kaikille teille, ihan koko mun sydämestä, joo, onnea teille, että joo, olisi terveitä ja että kaikki olisi hyvä. Kiitoksia. Kiitoksia. Kiitos paljon. Tullaan ensi viikolla. Nähdään. Kyllä. Nähdään. Moikka. Moikka. Moi moi. Moikka. Moi moi. No moi. Tervetuloa.